Ja taas ollaan käyty elokuvissa. Kyllä, uutuus ensi-ilta elokuva tuli Plenumasta tuossa katoltua nimeltä Bring Her Back. Ja se on australialainen elokuva, jonka on ohjannut David ja Michael Philippou. Ja tossa kun käytiin katsomassa tuota Weaponsia nyt tuossa vähän aikaa sitten, niin siihen tuli se traileri sitä ennen ja se herätti mun mielenkiinnon kyllä sillä lailla, että se oli semmonen niin kuin mysteerinen, ei kertonut paljon mitään itse niin kuin tapahtumista, jotain mystistä manaussettiä, mikä on kuvattu videolle ja tällä ja lapset katoo ja mitä ikinä tapahtuukaan ja siinä sanotaan, että joo, ton vois kyllä käydä kattoo ja nyt sitten kun tuli sitten se ohjelmisto tuossa Finkinolle, niin siinähän luki, että tämä elokuvan ikäraja on K18 ja se oli niinku semmonen, mikä meikäläiselle myi heti tämän kyseisen elokuvan kyllä. Eikä kyllä kadottanut, että menin katsomaan, mutta onko se tosiaan K18-arvoinen? Sen minä tulen vastaamaan tässä videossa. Eli tämä tarina kertoo 200 nuorukaisesta Andy ja Piper, jotka jää sitten orvoksi tällä yllättää. Heidän isänsä kuolee ja ne sitten menee tämmöiseen ottolapseksi tämmöiseen niin tosi kummalliseen perheeseen sitten. Perheeseen, jossa on vaan Laura, tää niin tämmönen sijaisäiti ja sitten semmonen kummallinen pikkupoika nimeltä Olli, joka ei puhu ja näyttää kummalliselta ja käyttäytyy kummallisesti ja näin. No, ei se kauhean hyvissä merkissä olla sitten kyllä tää heidän yhteiselo. Se menee heti vakoileen tää Laura tän Andyn puhelinta ja kaikkea tällä. Ja pikkuhiljaa niin kun alkaa tosi selvästi tulee ilmi, että ei ole ihan puhtaat jauhot pussissa tällä Lauralla sitten. Tää ei niin ikinä mene kauhean niin selvästi siihen, että mistä tässä on kyse. Tää antaa vaan viitteitä tää elokuva. Hienosti tehty filmi. Tässä on semmosia niin videopätkiä, mitä tää Laura kattelee, missä on kotivideolla kuvattu jotain ihmeen romanialaista manausta tai jotain tosi creepin näköistä, että jotain tällä ja sitten se on joku, teeksä, silmät aukeaa tällä ja silmät on ihan valkoisena tällä ja siinä katsoja alkaa ihmettellä, että okei, mistä tässä niin kuin oikein on kyse, että mikä tämän kaiken takana on. Ja koska tämä on australialainen elokuva, tämä ei missään vaiheessa niin kuin, teeksä, rautalangasta väännä, että joo, minä tein sen koska näin ja tämä tehdään sen takia, koska on tämmöisiä voimia tällä. Tämä jää vähän niin kuin katsojan niin kuin, teeksä, itse pääteltäväksi sitten, että missä tässä kaikessa on kyse. Mä en nyt mene todellakaan spoilereihin, koska tää on ensi-ilta elokuva ja varmasti siellä on paljon semmosia tyyppejä, ketä tämän tyylinen elokuva voi kiinnostaa. Joten niin kun, mä vaan niin kun annan yleisfiilistä tässä, että miltä se tuntuu. Ohjaaja se David ja Michael Philippou, ne on aikaisemmin tehnyt semmoisen leffan kuin Talk to Me, joka on ilmeisesti joku tämmönen manausfilmi. En ole todellakaan nähnyt. Tää taitaa olla näitä vain suoratoistoon elokuvia, jota en nyt kauhean usein katsele kyllä. Mutta tässä kyllä tää filmi ainakin antaa kyllä hyvän kuvan heidän ohjaustaidestaan. Tää on tosi minimalistinen elokuva. Että tässähän on periaatteessa niinku vain niinku nämä 4 henkilöä. Oikeastaan 3. Andy ja sitten tää tyttö, siis unohdin muuten sanoa, että se on sokea sitten tää Piper. Andy ja Piper ja sitten tää Otto-äiti Laura ja sitten se Olli, joka sitten pikkuhiljaa alkaa muuttua vähän erilaiseksi, mitä ensin arveltiin kyllä, niin tunnelma on suorastaan niinku tämmönen hirveän melankolinen tällainen. Tää on selvästi vähän niinku allegoria tämmöisestä niinku perheväkivallasta ja hylätyksi tunnetuksi tulemisesta. Tässä ei ole kyllä niinku yhtään ollenkaan huumoria, mitä Weaponsissa oli runsaasti kyllä. Ainakin mun mielestä oli. Tää on niinku hyvin synkämielinen ja tämmönen niinku surumielinen elokuva kaiken kaikkiaan. Kauhu tulee siitä, että tää on niin outo ja tämmönen groteski nää tarinan tapahtumat. Tässä ei niinku pyritty niinku rakentamaan tämmösiä niinku jännitys, että tänään jumpscareja. Tässä juuri ollenkaan ei ollut jumpscareja kyllä. Mutta täytyy kyllä sanoa, että siinä oli yksi kohtaus, mikä niinku, se niinku oikeasti suorastaan säikäytti mut, koska se tulee niin puskista ihan yhtäkkiä. Mä en kerro ketkä ne hahmot on siinä, mutta on 2 hahmoa on siinä kuvassa tällä. Se on toinen seesteinen kohtaus. Ja sitten tulee yhtäkkiä semmoinen tus! Niinku suoraan niinku nyrkkinaama ja se on tosi aidon näköinen lyönti. Mä oon sitä, wow, wait a second, herra jestas, mitä täällä tapahtuu? Että se yhtäkkiä tinttasi sitä toista niinku suoraan silmään. Niinku. Että niinku tässä just sai niinku kuvan siitä, että tää on niinku nimenomaan tämmöistä niinku perheväkivallan tutkiskelua ja sitten niinku kuvainnollista, vertaistaa sitä tämmöiseen niinku
yliluonnollista. Oliko se yliluonnollista? Kyllä se varmasti oli yliluonnollista, mutta tämä elokuva ei koskaan niin kuin selitä mitä. Ja se on mun mielestä aivan loistavaa. Siis mä tykkään elokuvista, jotka jättää auki asioita sillä että siis katsoja voi ne itse ehkä niin kuin päätellä, jos haluaa. Voi itse jopa niin kuin keksiä tämmöisen niin kuin kehystarinan sen kaiken niin kuin ympärille, mitä just on nähty. Se on mun mielestä niin kuin parasta kauhua. Ja tää on niin kuin tosi epämukava fiilis. Niin kuin on. Tosi monessa paikoissa on semmonen, että niin kuin, ei satana, menisi jo tää kohtaus. Vähän niin kuin, ei nyt välttämättä myötä häpeä, mutta sellainen epämukavuus, se on jopa niin kuin käsin kosketeltava. Ja se, että niin kuin, kun tämä elokuvan ikäraja on K-18, niin kyllä mä melkein ymmärrän sen, että minkä takia K-18. Tässä on siis tosi semmoista niin kuin häijyä kohtausta, semmoinen niin kuin pikku, siis se lapsen suuhun pistetään veistä ja se niin kuin alkaa niin kuin syömään sitä veistä niin, että se hampaat, niin se on niin kuin lähikuvassa kuvattu, hampaat lähtee tällä. Ja niin kuin sitten kaikki tietysti tämmöisen puremista, mikä on kuvattu lähikuvassa, ja siis niin kuin hammasväkivaltaa, siis tää, se purraan yhdessä kohdassa, purraan tämmöstä niin kuin, tiskiä, pöydän niin kuin kulmaa pöydän kulmaa purraan niin, että oikein lähikuvassa hampaat alkaa niin kuin raksahtelee irti. Se oli kyllä just semmoista näästiä settiä. Niin en mä sano se niin suoraan ehkä body horroria. No okei, kyllä se body horror siinä mielessä, että se oli tosi tämmöistä niin viskeraalia ja niin kuin mässäilevää. Siis sillä, että niin kuin, jotain vaurioa tehdään bodylle. Ja kyllä se vähän niin kuin antaa vinkkiä siis siihen, että niin kuin, tässä on kyseessä jotain, jota on jonkun sisällä, ihmisen sisällä, mutta ei ikinä niin kuin anna selitystä, että mitä siinä on. Että ei ole mitään sellaista jotain lonkeroa tulee yhtäkkiä tai joku salma tulee sisältä. Ei mitään semmoista, vaan kaikki tää voi niin kuin ihan tapahtua aidossa maailmassa, mutta se olisi kyllä todella creepyä. Ja creepy on kyllä mun mielestä tämän elokuvan avainsana. Ja siis niin kuin mä en todellakaan voi suositella tätä niin kuin siis semmoiselle ihmiselle, joka ei ole yleensä niin kuin, ei tykkää välttämättä kauhua katsella, eikä yleensä tykkää niin kuin semmoista niin kuin, tiivistunnelmaisista elokuvista, niin sellaisille henkilöille mä en todellakaan voi suositella tällä. Mutta niin kuin, kyllä mä itselleni suosittelisin ja kaikille samahenkisille, koska tää oli todella hyvin tehty elokuva. Hyvin kuvattu. Tää tunnelma pitää tosi hyvin niin kuin pihdeissä. Mä en tiedä ketä nämä näyttelijät on. Nopeasti mä vilkasin tosta niitä näyttelijätietoja, niin ilmeisesti ainakin yksi henkilö oli siinä Talk to Me-elokuvassa, jota en siis on nähnyt, mutta nämä on ilmeisesti kaikki australialaisia näyttelijöitä ja todella loistavaa työtä tekee kyllä. Varsinkin tää velisisko kaksikko Andy ja Piper, niin siis mä en vittu hetkeäkään epäile, etteikö ne olisi oikeasti veli ja sisko kyllä. Ja siis se on suorastaan jo koskettavaa heidän suhteensa. Ja menemättä mihinkään spoilereihin, niin se lopussa siis on oikein semmoinen niin kuin kouraisevaa hetkeä kyllä tämä elokuva tarjoilee kyllä. Niille, jotka odottavat esimerkiksi vaikka Seistä ei mamma ampuu, jos olisi ollut katsomassa, jos odottaa semmoista perinteistä kauhuelokuvaa, niin kuin odotti Weaponsista, niin heille tämä ehkä varmaan on jossain määrin pettymys. Tämä ei ole mikään semmoinen, kauhu-actioni niin sanotusti, että eikä tässä ole mitään selvää niin kuin loogista päämäärää, loogista uhkaa, vaan niin kuin, tämä on niin kuin nimenomaan semmoista niin kuin outoa, pahaenteistä, pahan suopaa tunnelmamehustelua. Ja mun mielestä semmosia elokuvia tehdään aivan liian vähän ja oli tosi kiva käydä katsomassa tällään kesähelteellä sitten vielä tämmöstä elokuvaa. Kyllä mä annan tälle 4/5. Semmonen elokuva, mistä ei niin kuin osaa sanoa, että mitä seuraavaksi tapahtuu. Että se voi mennä oikeastaan mihin vaan ja kuka taista hahmoista saattaa niin kuin yhtäkkiä kadota kuolleena sitten pois kankailta, niin sitä ei ikinä tiedä. Ja siis se on just semmoista niin kuin, kauhuelokuvatuotantoa, mistä mä tykkään. Tää oli vissiin A24 se tuotantoyhtiö, niin ei varmaan tuottama, mutta levittämä. Ja sehän on vähän tämmönen independent tuotantoon erikoistunut firma sitten, niin sen kyllä huomaa, että ne on varmaan poiminut sieltä Australian filmimarkkinoilta tämän sitten ja tuonut sen sitten USA ja Euroopan levitykseen siinä. Ja ihan hyvä niin, koska muuten tää välttämättä ei olisi tullut niin kuin täälläkään teattereihin, vaan kenties olisi sitten tullut suoratoistoon sitten, mistä ainakaan meikäläinen ei olisi sitä koskaan nähnyt.
Joo. Mutta jos kysytään niin, että kumpi oli parempi, tämä vai Veaponssi, niin kyllä mun täytyy sanoa, että kyllä mä Veaponssissa tykkäsin enemmän, koska se on ehkä isompi elokuva. Se kaikki tarina siinä on isompaa ja se on myös, vaikka se on pidempi, se oli 2 tuntia 15 minuuttia. Mitä en muuten siinä arvostelussa sanonut, ei tunnu mun mielestä ainakaan ollenkaan tylsältä. Tää oli paljon lyhyempi, olisiko tää just 1,5 tuntia tai jotain. Eikä todellakin viihdytti, en mä sitä sano, mutta siis Veaponssi on kuitenkin sellainen isompi elokuva, humoristisempi elokuva, viihdyttävämpi elokuva kyllä ja ehkä jossain määrin monitasoisempi, mutta kyllä mä sanon, että dramaattinen impakti tässä Bring Her Backissa on kyllä huomattavasti korkeampi kyllä. Mutta se Veaponssi viihdytti mua enemmän, mutta molemmat on kyllä oikein hyviä. Heitä kommenttia, kävitkö katsomassa, mitä olit mieltä, mä haluan kuulla sen. No niin, palataan seuraavassa videossa sitten asialle. Kiitos, että katsoit, moi!